Tervetuloa uuden videon pariin. Katsotaan tällä videolla erilaisia tapoja keventää harmonikkaa sylissä. Ja mä otan tämän aiheen esille sen takia, että on aika paljon iäkkäitä soittajia, jotka ei enää pysty nostamaan haiteria syliin kunnolla. Tai se on liian painava se soitin, että on hankala soittaa tai pitää sylissä ylipäätänsä. Sinänsä, mitä tässä nyt videolla esitän, niin en ole itse käyttänyt oikeastaan koskaan, paitsi nyt noita lantioremmejä, mutta en ihan tarkkaan tiedä, miltä vaikka se soitin tuntuu, jos tällaista on. Nämä on niin kuin esimerkkejä, ja sitten jää sit soittajan päätettäväksi, että onko tämmöinen järkevä laite vai ei. Ihan ensimmäiseksi, jos ajatellaan, että soitin rupeaa tuntua liian painavalta, olisi se sitten syy mikä tahansa, että ikä tulee soittajalle tosi paljon, tai sitten vaikka soittaa tosi paljon keikkaa, jolloin niin kuin se aikamäärä, jolloin soitin on sylissä, niin se on niin kuin iso. Ehkä yksi parhaista tavoista ottaa painoa pois hartioilta on käyttää erilaisia remmejä. Eli olkaremmeistä saadaan siirrettyä sitä painetta sinne lantiolle. Ja esimerkiksi jos ajatellaan, että on tämmöinen ihan perus suora remmi, niin sehän sitten, jos vaikka seisten soittaa tai muuten, niin sehän puristaa tästä vähän kylkiluiden alapuolelta. Ja kaikki massa on sitten siellä hartioilla. Vaikka laittaisikin takaremmin tuonne selkään, niin siitä huolimatta se kaikki massa on siinä hartioilla. Jos vähän vertaillaan, niin tässä nyt on tämmöinen remmin, olkaremmin alaosa, ja tämähän tulisi niin kuin sitten vaan olkaremmit tulisi tähän solkeen kiinni, ja sitten tämä pääty tulee sinne soittimen alapäätyyn, tai alaosan kiinni. Ja tämä on se perinteinen yksinkertainen remmi. Jos tästä halutaan hieman tukevampi vaihtoehto, niin se on tämmöinen alaosan vaihtaminen tämmöisen vähän kaarevampaa. Siinä tämä kohta tulee soittimen alakiinnikkeeseen ja sitten tämä tulee remmi. Eli se olkaremmi tekee tämmöisen L-muotoisen kulman. Tällä saadaan, kun tämä tulee vielä lantiolle, niin saadaan sitä remmiä pikkasen enemmän tuonne selän puolelle ja sitten saadaan sinne vähän painetta. Ei mitään niin kuin kaikkea mahdollista ei voi ottaa, mutta se helpottaa siihen, että siihen keskivartalon puristukseen tulee vähemmän painetta. Eli näillä tulee vähän enemmän paineen tuntua sitten sinne kylkiluiden alle kuin sitten tällä mallilla. Sitten jos halutaan oikeasti tukevuutta, niin sitten meiltä löytyy tämmöisiä Bassi Pro-remmejä, joilla saadaan sitten se suurin osa harmonikan massasta lantiolle. Ja jos ajatellaan sillä tavalla, että soittaa seisten, niin tästä on kaikesta eniten hyötyä. Toki istualtaankin on. Se saa soittimen aika pidättyväiseksi siitä alaosasta, eli se liike, sivuttaisliike sitten pienenee. Jos soittaa istualtaan, niin edelleen se suurin osa soittimen painosta voi olla ja pitääkin olla ehkä siinä vasemmalla jalalla sen päällä, että se menee sitten. Sitä ei kanneta olkapäällä koskaan sitä koko soittimen painoa. Mulla on tässä nyt tämmönen XS-malli, eli kaikista pienin malli. Täällä on tuo valkoiset tarrat vähän nyt vaan ehkä häiritsee, mutta näitä on eri kokoisia. Ja tää saadaan sitten käytännössä lantion ympärille ja saadaan se massa siitä sitten laitettua sieltä hartioilta sitten sinne lantiolle pääsääntöisesti. Ei se kaikkea poista, mutta idea on ihan sama kuin jossakin vaellusrinkoissa, eli otetaan sitä pahinta painopistettä alaspäin. Mulla on ollut asiakkaita, jotka on sanonut, että kun on ostanut tämän näin, että kiitos, että nyt voin taas soittaa. Eli näistä on hyötyä, mutta se kääntöpuoli on näissä se, että kun näitä on ihan niin kuin vaatekokoja, XL, SML, mitä ikinä, niin nämä pitää aina kokeilla sen oman haitarin kanssa. Eikä välttämättä sovi kaikille, että osa tykkää, osa ei, ja sitten voi olla semmoisia harmonikan ja kehonmuodon yhdistelmiä, että ei välttämättä sitten sovi. Eli vaatii vähän enemmän aikaa ja totuttelua, mutta jos ne sopii, niin hyöty on kyllä olemassa. Sitten on valitettavasti kuvan kauhean pieni, voitte käydä katsomassa tältä Vapaalehdykän nettisivuilta näitä, jos haluatte. Vuosi sitten törmäsin tämmöisen Accordion Swing Liftiin, eli
Tämä on kokonainen tuoli ja siihen liitetty tämmöinen mäntä, mikä sitten liitetään tuohon soittimen alaosaan ja sitten siinä tukee sitä soitinta alhaalta ylöspäin. En tiedä, miltä tätä tuntuu. Ehkä se pitää vaan kokeilla. Mutta Saksasta näitä on saanut. Tietynlainen harmonikateline on sitten tämmöinen iso standi. Mun mielestä tämä on ehkä enemmän semmoinen niin kuin harmonikan teline, missä harmonikaa vaan pidetään kiinni. En ehkä lähtisi sillä soittamaan niin paljon. Kyllä sekin varmaan onnistuu, mutta ei ole mitenkään ergonomisesti ehkä se järkevin, että siinä on isot jalat ja sitten tulee vielä putki tuonne soittimen toiselle puolelle. Mutta tämmöinenkin on olemassa. Joitakin vuosia sitten tuli tämmöinen mainos keventäjä Antista. Ja tämä on ihan Suomessa suunniteltu tämmöinen tuoliin kiinnitettävä laite, mikä sitten ja laitetaan toi soitin sitten siihen laitteen päälle. Jos verrataan nyt vaikka siihen swingliftiin, niin onhan tässä vähemmän materiaalia, tarvitse kokonaista tuolia hankkia ja niin poispäin. En ole kokeillut tätä näin, mutta uskoisin, että ihan toimiva kapistus kyllä. Sitten on kuullut myös semmoisen, että on laitettu ihan kattoon koukku koukusta sitten naru tai ohut vaijeri ja se kiinnitetty sitten harmonikan tähän päälle tuleviin remmikiinnikkeisiin, jolloin se soitin sitten riippuu katosta. Siinä voi olla semmoinen niin kuin, haka myös sitten, palomien haka tai muu vastaava sitten myös, että ei tarvitse mitään naruja lähteä sitomaan, vaan klik klik ja se on siinä. Nämä on tämmöisiä erilaisia keinoja keventää sitä soitinta. Se mitä ehkä kannattaa myös harkita, että jos soitin tuntuu liian painavalta, niin vaihtaa kevyempään soittimeen. Et jos ajatellaan vaikka kasottoharmonikkaa, niin se on joku 12-12,5 kiloa, ehkä vähän riippuen mallista. Jos tämä vaihdetaan sitten pintaäänikerralliseen malliin, niin sitten sieltä hävii se 0,5 kiloa ehkä materiaalia pois. Jos tämä vaihdetaan sitten kolmiäänikertaiseen, niin päästään sinne noin 10 kiloon. Ja kaksiäänikertaisella päästään ehkä johonkin 8 kiloon. Niin ne muutamat kilotkin rupeaa tuntumaan sitten aika paljon. Ja jos otetaan vähän pienempi soitin ja hyvät remmit siihen, että semmoiset oikein kapeat remmit, niin niillä taatusti saa sitten hartiat vähän huonoon kuntoon, että ne voi sattua, kun se paine tulee niin pienelle alueelle, niin vähän leveämmät remmitkin voi olla ihan järkevä ratkaisu. Toki ei liian levet remmit, ne ei sovi kaikille, että itse käytän kapeampaa remmiä, semmoista noin 7 sentin levystä remmiä. On saatavana myös 10 sentin, mutta sitten myös semmoisen 4 sentin levyisiä remmejä. Mutta jokaiselle niissä on käyttötarkoitus, että ei kannata laittaa niitä ohuita remmejä isoa painavaa soittimeen, vaan ne voi sopia ehkä enemmän yli kaksiriviseen tai jonkin pienen kaksiäänikertaiseen soittimeen. Tämmöinen video tällä kertaa. Palataan asiaan sitten seuraavalla videolla. Siästi, moi moi!